Ensiksi sun täytyy uskotella, että oot mun ystävä. Saavuttaa mun luottamus, se ei välttämättä ole niin easyä. Nopeiten se käy, jos voit mun hengen jotenkin pelastaa. Tilaisuus tulee kyllä, kun pidät silmäs avoinna. Ja jos et jaksa odottaa, ainahan voi lavastaa. Kun toistat tarpeeksi monta kertaa, niin mulle menee läpi mikä vaan. Goebbelskin kertoi tämän totuuden jo 30- ja 40-luvulla. Sitten tulee hetki, kun en osaa enää odottaa. Huomaat sen varmasti ja silloin on aika toimia. Hengitä syvään ja nosta kätesi korkealle ilmaan. Ja niin että näet millainen onkaan maailma. Jeesus Kristuskin palkitsee sinua. En välttämättä osaa näyttää silloin kiitollisuuttani, mutta jos on olemassa syyn ja seurauksen laki, silloin sinäkin viimeistään huomaat millainen on maailma. Hetki, kun en osaa enää odottaa. Huomaat sen varmasti ja silloin on aika toimia. Hengitä syvään ja nosta kätesi korkealle ilmaan.